koska se tulee. Pim pam. Moi! Moi. Tuutko se siellä vaan? Joo. Äiti ja isä. Mä otin vähän meikkejä ja semmoista. Okei. Mitä me nyt tehdään? Mulla on väliä. Mut siis mä olin sanomassa, että niin äiti ja isä on pois kotoa. Okei. Ei se haittaa. Mä olin ihan niin kuin mä olisin kuullut jotain, mutta ei se oli varmaan vaan haraa. Voidaanko mä katsoa TVtä? Okei. Koska mä en ainakaan kuullut sitä. Viedäänkö sun laukku vaikka tohon? Joo, hyvä idea. Aika kova sohva. Hei, mä laitoin vaikka TVn päälle. Outs. Meillä on tällainen vanhanaikainen TV. On tosi tyhmä. Tästä tulee joku Tenerife-sar, semmonen outo. Niin. Mutta on hyvä. Mikä toi oli? En mä tiedä. Voidaan käydä äkkiä mun huoneessa. Okei. No mitä? Mä alkaa pikkuhiljaa pelottaa, että täällä on joku. No, ei täällä kaikki. Tai sit sun sisko vaan pelleilee. Ei mulla oo siskoa. Ai niin, joo mä unohdin. No Rova, tehdäänkö vaikka joku hieno leikki tai jotain? Okay. Tai jotain. Tehdäänkö muotinäytös? Ehkä. No mennäisikö sitten kyllä nukkua? Okei. Koska on kello nyt ainakin jo 10. Mennä kun telefonille. Mennään lähteä. Mitä me tehdään? Mitä me teemme? Meillä ei ole paljon aikaa. Ei niin. Jos me aurinko, me katsotaan. Niin. Täällä on vain valoa. Vähäsen. Kumpi napataan? Napataanko tuo? Iso. Ai, se violetti. Siellä näyttää. Minä peitän hänen suunta. Viedään se nopeasti. Vie sinä ja me jään vahtimaan, ettei hänet tule erään. Lila on kai herännyt jo aikaa sitten. Lila! Lila! Lila, ootko se? Onkohan se mennyt vaan hakemaan postia? No mä menen vaikka katsomaan TVtä hetken aikaa. Mä otan tänne sen uuden, koska se hajosi se. Outs. Mitä tää TVn takia sekoo? Ai täältä tuli joku uutinen. Onneksi se ei kestänyt kauempaa. Toivottavasti kuitenkin se on kunnossa, ettei sillä ole käynyt mitään. No mä voisin ehkä käydä katsoa ulkoa, onko se siellä. Mitä on tullut?
irtoa. Se on tässä kiinni. En saa sitä irti. Lila, ootko sä vielä hengissä? Miten se tapahtuu? Juoksee. Miksi? Ne tulee. Miksi et sä sitten tuu? No ei mä enää voi. En mä pysty juosta. Okei. Heippa kaveri. Taisimme onnistua. Hän on kuollut. Tai ainakin näyttää, että hän olisi. Oi pientä. Ottiko vähän kuville? Askelia. Nyt piiloon. Hetkonen. Eikö? Viirun pitänyt mennä Lilalle yöksi. Viiru! Lila, herää! Huomaatko tän narun? Onko sulla mahdollisesti hirtetty? Hirtetty! Onks tää talo pommitustalo? Askeleen paitaan. Oi. Tulkaa tää. Mitä täällä ainakin tapahtuu? Oi Viiru, herran jästas, mitä sinä oikein teet? Tuolla on... Viiru, tuolla on... herran jästas. Lila, herää. Hengittääkö se? Tai muuten ne tappaa teidät. Nyt on parasta kai juosta! Juokse, hyvä mies! Juokse! Joo. Juokse! Joo. Voi herran jestas! Vähän ne pääsi pakaan! Se on mun syy. Me kyllä saa kosta. Lähdetään pois ja ollaan niin kuin ei oltaisi. Mennään nyt takaisin. Ei täällä mitään voi enää olla. He varmaan saivat tappionsa. Tom! Tule sinäkin. No. Nyt mä menen kutsua.